Morjesta kaikille, tervetuloa taas kuuntelemaan muutamia ajatuksia uskosta. Ja mä ajattelin tehdä tämmönen video siitä, että miten niin kuin Jumala on tehnyt, minkälaisia asioita Jumala on tehnyt tässä vuosien varrella, ja jakaa semmoisia muutamia todistuksia siitä, että mitä me ollaan nähty. Ja ihan ekas halusin kertoa siitä, miten kuutisen vuotta sitten lähdettiin lukemaan Markuksen evankeliumia. Ja Markuksen evankeliumin loppuun sanotaan, että ne, jotka uskoo, niin ne voi parantaa sairaita ja niin edelleen. Joten me lähdettiin kokeilemaan sitä. Me lähdettiin kokeilemaan sitä torille ja mentiin kysymään ihmisiltä, että miten, että niin, onko teillä jotakin paikkaa kipeänä ja saadaan me rukoilla teidän puolesta, me uskotaan, että Jumala toimii. Ja sitten niitä rupesi löytymäänkin, niitä ihmisiä, joilla oli joku vika ja oli selkävikaa tai käsissä jotakin vikaa, niin saatiin rukoilla monien ihmisten puolesta ja me nähtiin, että niitä rupesi paranemaan. Siellä kaikkea tämmöisiä eri pituisia raajoja löytyi ja Jumala sitten kasvatti niitä ja kaikenlaisia tällaisia ihmeitä saatiin nähdä. Ja siitä tuli sitten vähän semmoinen elämäntapa, että me haluttiin kaikkialla aina käyttää aina tulevat mahdollisuudet hyödyksi. Että jos näkee jonkun ihmisen, jolla on joku paikka kipeä, niin sitten tarjoutu rukoilemaan, koska se on semmoinen loistava tapa ihmisille, että ne näkisivät, että Jumala toimii, koska se tulee konkreettisesti siihen lähelle, että wow, että multa parani jotakin, joten tässä on jotakin enemmän kuin vain semmoista sanahelinää. Tässä on voimaa. Ja niin kuin Raamattukin sanoi, että niin evankeliumi ei ole vain puheessa, vaan myös voimassa. Haluttiin näyttää sitä ihmisille. Joten niin kuin tämmöisiä juttuja ollaan nähty tässä vuosien varrella aina niin kuin säännöllisiä väliajoja. Just viime viikon maanantaina me oltiin vaan puistossa ja sitten siellä oli sellainen porukka muslimeita ja mä menin kysymään, että onks niillä mitään vaikka kipeänä, onks niillä mitään, minkä puolesta voi rukoilla. Ja yhdellä näistä oli joku selkävaiva ja mä rukoilin 3 kertaa Jeesuksen nimessä ja se nainen parani siinä. Ja sitten ne oli tosi kiinnostuneet kuulemaan, että kuka Jeesus on, mikä on totuus, mitä Raamattu opettaa. Ja se oli tosi hieno juttu ja mutta niinku ihan se oli semmoinen normipäivä, me oltiin vaan hengailemaan siellä ja sit koki vaan mennä kysymään ja sitten Jeesus toimi, Jeesus paransi sen naisen siellä puistossa. Ja näitä on ollut siis niinku Suomessa ja myöskin ulkomailla. Me oltiin esimerkiksi vaikkapa Bulgariassa kerran, me oltiin Bulgarian pääkaupungissa Sofias yhden meidän kaverin kanssa, me oltiin matkalla ja sitten me oltiin siellä kävelemässä ja me mietittiin, että mitä me niinku tehdä näiden köyhien kanssa, että niin oli paljon kerjäläisiä, että voiko niitä kaikkia auttaa ja millä tavalla voitaisi auttaa niitä. Ja siinä samassa oikeastaan, kun me puhuttiin näitä asioita, niin yksi kerjäläinen tuli siihen meidän juttusille. Ja me sitten mietittiin, että kulta ja hopea meillä ei ole, mutta sitä mitä meillä on, niin sitä me sulle annetaan. Ja me sitten rukoitin sen puolesta, koska silloin oli semmoiset kyynärsauvat, semmoiset puiset kyynärsauvat ja se ontui ihan silmin nähtävästi ja se sitten niin parani siinä ja rupesi itkemään ja sanoi, että niin, lääkäri on vaan mafia, mutta Jumala on lääkäri ja hoki sitä vaan ja se puhui vähän englantia ja se oli tosi koskettava, koska sen reaktion näki niin selvästi. Se vaan niin kuin purskahti itkuu siinä ja sitten niin kokeili sitä jalkaa koko ajan siinä ja sanoi, että se juoksee huomenna jonkun sprinttiennätyksen ja näin. Se oli upeaa nähdä tolleen niin konkreettisesti. Meillä on se videokin tuossa, voidaan pistää vaikka pyörimään. Se oli upeaa nähdä, miten niin selkeästi Jumala toimii, kun vaan niin ojentaa kätensä ja rukoilee ihmisten puolesta. Niin siitä aukeaa ihan huikeat mahdollisuudet päästä näyttämään ihmisille Jumalan voima. Ja vaikka nämä ihmeet onkin semmoinen normi juttu, mutta se on kuitenkin semmoinen sivutuote kaikessa, että tärkeintä ei ole se, että ihmiset paranee, se on enemmänkin semmoinen todistus ihmisille, että Jeesus on totta, Jeesus elää tänä päivänä, ja niin moni on herännyt sen jälkeen, kun ne on nähnyt itse sen ihmeen, että ne on tajunnut, että ei vitsi, tämä on oikeasti totta. Mutta kaikkein tärkeintä on se, että ihmiset saa oppia tuntea Jumalan, ihmiset saa oppia tuntea Jeesuksen, ja että ihmiset oikeasti saa synnit anteeksi, saa sen yhteyden Jumalaan, koska niin moni ihminen täällä Suomessa ja paljon muuallakin, niin ei oikeasti ymmärtänyt sitä, että se on se normaali, se on se, mihin me ihmisten tulisi päästä, ja se on se normaali tila, mihin me on luotu, että me tunnetaan Jumala. Ja Jumala haluaa, että me opitaan tuntemaan hänet, ja että hän haluaa oikeasti antaa meille meidän synnit anteeksi, ja hän tuli maailmaan Jeesuksessa, Kristuksessa,
ottamaan kaikki meidän synnit kannettavakseen. Hän kuoli meidän syntien puolesta, nousi ylös kuolleista, ja nyt hän antaa meille ikuisen elämän. Ja sen nimenomaan se ikuinen elämä alkaa jo täällä. Jeesus sanoikin, että ikuinen elämä on sitä, että me tunnetaan Jumala. Eli täällä, tässä elämässä me voidaan oppia tuntemaan Jumalaa, me voidaan olla yhteydessä Jumalan kanssa, kun me käännytään pois meidän synneistä ja aletaan seuraamaan Jeesusta. Ja se on myös semmoista tosi todellista, eli kysymys ei ole vain siitä, että no nyt mä vaan niin kuin päässä uskon, että okei, Jeesus on totta ja hyväksyn sen tosiasian. Ja itse asiassa hyvin moni suomalainenkin vaan tekee sillä tavalla, että no on vaan niin kuin elää elämäänsä ja sitten vaan ajattelee, että no kiva Jumalan olemassa ja joo, ehkä Jeesuskin on totta, mutta se ei ole se, mitä Raamattu opettaa, se ei ole se, mitä Jeesus haluaa, että me tehdään. Evankeliumi on oikeasti voima, se muuttaa koko elämän ja nimenomaan Jeesus sanoi, että me ollaan synnin orjia ja sen takia meidän täytyy kääntyä pois meidän synneistä, meidän täytyy haudata meidän vanha elämä ja meidän täytyy syntyä uudesti. Esimerkiksi Ugandassa me oltiin pitämässä semmoista tapahtumaa Afrikassa ja siellä sitten pistettiin semmoisen aukion keskelle semmoinen kuminen kasteallas ja siellä sitten julistettiin evankeliumi ihmisille ja siellä oli jo muutamia, jotka oli jo aikaisemmin kuului evankeliumia, ne oli siellä paikalla, mutta samalla myöskin kerrottiin niille ihmisille, jotka oli siellä kuuntelemassa, jotka vaan niin kuin kerääntyi katselemaan, että mitä täällä tapahtuu, niin kerrottiin, että jos haluat synnit anteeksi seurata Jeesusta, niin tuu tänne, ja ne sitten kuuli evankeliumia ja halusi lähteä seurata Jeesusta, ja sitten niin sai saman tien mennä siihen kastelle, ja niin kuin roomalaiskirja sanotaan, että ne niin kuin hautasi sen vanhan elämän sinne, ja siinä niin kuin silmin nähden myös nähtiin, että niitä demoneita lähti niin kuin huutamalla niistä ihmisistä ja ne vapautui ja ne tuli semmoinen niin vapaa olokin sen jälkeen ja sitten saatiin rukoilla pyhä henkeä ja ne, monet niistä puhui kielillä ja tuli semmoinen niin täys muutos niille ihmisille ja ne sai uuden alun ja sitten jälkeenpäin ollaan saatu kuulla, miten ne paikalliset on niin kuin jatkanut, että ne on pitänyt yhteyttä niihin ja nähnyt, miten ne niin kuin kasvaa sitten uskossa ja muuttuu. Ja siinä samassa tilanteessa sinne tuli yksi muslimi, joka halusi ruveta seuraamaan Jeesusta. Ja itse asiassa siitä, tai hänestäkin lähti riivaan ja ne riivaajat niinku rupesi huutamaan, että älkää jättäkö mua. Eiku, miten sanoo? Ne sanoi jotenkin, että ne puhui sillä afrikkalaisella kielellä, se Lugandan kieli. Ne huusi niinku sillä kielellä ja se tulkattiin meille, että, niin, että jättäkää meitä rauhaan ja me halutaan lähteä. Jotenkin tällaista se oli. Joo. Ja sitten tämä muslimi vapautui demoneista, eikä ollut enää muslimi, vaan oikeasti rupesi seuraajaksi, koki sen vapauden, sai synnit anteeksi ja halusi oppia tuntemaan Jumalaa vielä syvemmin. Ja se oli tosi mahtavaa. Ja tosiaan nämä monet ihmiset, jotka meni siinä kasteelle, alkoi seuraamaan Jeesusta, niin se mikä oli myös siistiä oli, että niitä oli eka joku reilu 10. Ja sitten kuukauden päässä niitä oli jo 30, koska ne oli kertonut kavereille, jotka oli kertonut kavereille. Ja sitten muutaman kuukauden päässä niitä oli jo 70. Ja ne kokoontui siellä. Itse asiassa niillä ei ollut mitään rakennus, ne kokoontui vaan ulkona. Kokoontui rukoilemaan yhdessä, ylistämään Herraa ja kasvamaan Kristuksessa. Joten se oli tosi upea niin kuin kaikin tavoin. Ja siitä päästäänkin siihen, että niin ne kokoontui siellä jossakin aidan vieressä ja niillä ei ollut sitä kirkkoa, niin se ei ole se pointti siinä, että niin me vaan kuulutaan johonkin uskontoon tai että se on joku semmoinen meidän kulttuuriperintö, johon me nyt sitten vaan kuulutaan, kun me ollaan joku tietyn maan kansalaisia. Vaan että se on kokonaisen elämän muutos. Kristityksi ei synnytä, vaan kristityksi tullaan, kun me päätetään uskoa Jeesukseen ja antaa meidän elämä Jeesukselle ja lähteä seuraamaan häntä. Niinpä. Kukaan ihminen ei voi niin kuin automaattisesti syntyä siihen. Niinpä. Vaikka olisi miten semmoinen niin kuin kasvatus, että niin, nyt sulla on kasvatettu kristilliset arvot, niin se ei vielä niin kuin tarkoita sitä, että sä uskot Jeesukseen. Koska jokaisen ihmisen täytyy itse tehdä se päätös, että minä haluan luopua näistä niin kuin syntisistä elämäntavoista ja päättää antaa ne pois ja päättää lähteä seuraamaan Jeesusta sen sijaan. Yksi maa, missä me ollaan käyty paljon, on Islanti. Ja siellä oli esimerkiksi yksi nuori nainen, joka oli periaatteessa aina ollut katolilainen niin kuin taustaltaan, tai hän oli syntynyt periaatteessa perheitä, jossa oltiin katolilaisia. Ja hän kuitenkin eli ihan niin kuin maailmassa ihan miten lystäisi. Ja jossain vaiheessa muutama vuosi sitten hän niin kuin rupesi miettimään asioita ja Jumala rupesi kutsumaan häntä. Ja hän tajusi, että hän elää synnissä ja että oikeasti jos hän haluaa seurata Jeesus, jos hän oikeasti haluaa niin kuin uskoa Jeesukseen ja olla yhteydessä Jumalaan, niin hänen täytyy kääntyä näistä synneistä pois. Ja sitten hän teki parannuksen synneistä tosi konkreettisella tavalla ja me kastettiin hänet.
Ja hän lähti myös tosi pian meidän kanssa yhdessä kaduille. Hän pääsi rukoilemaan ihmisten puolesta ja näkemään, kuinka Pyhä Henki myös parantaa hänen kauttaan. Ja me tavattiin myös tämän tytön sisko siellä Islannissa sillä reissulla. Ja hänen siskonsa oli semmoisessa tilassa, että hän oli aivan riippuvainen alkoholista ja tupakasta ja huumeista kaikista. Ja niin kuin, tästä tytöstä näki sen, että niin kuin, ulkoisesti, ja niin kuin, että kuinka ahdistunut hän oli ja kuinka kahleissa hän oli. Ja me selitettiin hänelle evankeliumia, mutta hän ei vielä niin kuin, ollut valmis tekemään sitä muutosta. Hän ei vielä ollut valmis niin kuin, seuraamaan Jeesusta. Ja hän ei vielä halunnut tehdä parannusta niistä synneistään. Mutta sitten me lähdettiin Suomeen ja ihan pari kuukautta tämän jälkeen, niin tämä tyttö, kenet me oltiin kastettu, niin oli kastanut sitten tämän siskonsa, joka oli ollut ihan alkoholin orja. Ja se oli, hän oli vapautunut ihan täysin kaikista alkoholista, huumeista, tupakasta. Hän oli täyttynyt Pyhällä Hengellä, puhui kielillä ja oli myös lähtenyt kadulle evankelioimaan. Ja sitten muutaman kuukauden päästä me tultiin uudestaan Islantiin, niin mä en ollut yksinkertaisesti tunnistaa sitä tyttöä, koska se oli, niin, se oli aivan uusi. Sitä niin kuin näki aikaisemmin, kuinka kahlittu hän oli sisältä, mutta nyt hän vaan, niin kuin, hän vaan niin kuin loisti Jumalan valoa ja niin kuin näki, että hän oli niin kuin syntynyt uudesti, niin kuin Jeesus sanoo, että niin kuin meidän tulee tehdä, tai Jeesus tarjoaa meille sen, että me saadaan syntyä uudesti, me saadaan uusi elämä. Mm. Niin se näkyi tästä tytöstä tosi selvästi ja se oli tosi, tosi kaunista. No itse asiassa vielä samassa perheessä, tai näiden tyttöjen äiti oli, ihan tuossa pari kuukautta sitten tapahtui, niin hänen jotkut ystävät, tai ystäväperhe, niin tämän perheen mies oli kuolemaisillaan kodissaan. Mä en tiedä, oliko hänellä joku syöpä tai joku muu, mutta hänellä oli annettu vain joku 10 päivää elinaikaa. Ja he sitten soitti tälle miehelle, rukoili hänen puolestaan puhelimessa, ja tämä mies parani täysin ja on elossa vielä tänä päivänä, ja se oli tosi iso ihme, mitä kans he sai perheenä sitten kokea. Ja itse asiassa, tälleen, kun koronavirus on just ollut, niin heidän perhepiirissä oli myös yksi, jolla oli koronavirus, siis vanhempi mies, ja hän oli sairaalassa teho-osastolla, hänelle sanottiin, että aika kriittiseltä näyttää, ja he meni rukoilemaan hänen puolestaan, tai rukoili puhelimessa varmaan hänen puolestaan, niin saman tien tämä mies parani, oli täysin terve, ja käveli ulos seuraavan päivän sairaalasta ihan täysin, täysin terveenä. Mutta se on hienoa, kuinka ihmisten elämät muuttuu, ja se leviää, Jumalan valtakunta leviää niin kuin kaikkialle, missä me ollaankaan, mihin mennäänkään. Kun se on niin todellista, ja Jeesus tekee ihmeitä, ja Jeesus toimii niin todellisella ja konkreettisella tavalla. Joten niin kuin siinä evankeliumissa on se voima muuttaa ihmisiä, ja jos sä et ole vielä vapaa synnistä, tai sulla on semmoinen kahle, että niin sulla ei ole yhteyttä Jumalaan, niin lähesty Jumalaa. Koska niin Jumala odottaa sitä, että sä teet se askeleen, että sä lähdet etsimään häntä. Ja sit kun sä päätät lähteä seuraamaan Jeesusta, niin sä tulet näkemään, että Jumala tulee muuttaa sut ja saat uuden elämän. Se on ihan kuin olisi vastasyntynyt vauva sen jälkeen. Se tuntuu siltä. Niinpä. Ja se onkin tärkeä niin kuin ymmärtää, että tässä ei ole kysymys vaan siitä, että nyt me uskotaan Jeesukseen ja hyväksytään, että Jeesus on Jumalan poika tai että Jeesus on totuus, Jeesus on antaa elämän, vaan Jeesus haluaa oikeasti konkreettisesti muuttaa meidän sydämen. Ja se on sitten, mitä niin kuin Raamattu opettaa, mitä Raamatussa tapahtuu. Ihmiset meni kasteelle, ne teki parannuksen niiden synneistä, ne täytty Pyhällä Hengellä ja ne oikeasti konkreettisesti koki sen uuden elämän. Ja me ollaan nähty se Suomessa, me ollaan nähty se monissa eri maissa, kuinka Jumala toimii ja ihmiset oikeasti vapautuu, ihmiset oikeasti kokee sen, ne saa oikeasti synnit anteeksi, ne pääsee vapaaksi synnin kahleista ja ne saa alkaa elämään sitä uutta elämää Jeesuksessa. Niin se on niin todellista, se on niin paljon enemmän, niin paljon syvempää, niin paljon konkreettisempaa kuin vaan joku pään tieto tai joku semmoinen, että me vaan ajatellaan hyväksytään jotain tosiasiallisia faktoja, vaan oikeasti se on muuttava voima. Evankeliumi on muuttava voima. Ja Jumala tarjoaa sitä sullekin. Jeesus on kuollut sun syntien puolesta ja haluaa antaa sulle ikuisen elämän, haluaa antaa sulle yhteyden Jumalaan. Joten tämmöisiä todistuksia tällä kertaa ja kuuntelemaan kanavaa, niin tulee varmasti lisää videoita aiheesta vielä. Mutta nytten, moikka! Moi moi!